Oli tosin hyvin huonokuntoinen ja mikä tärkeintä, Suomen joukkueen istuu huomenna toivottavasti kohdallaan avausottelussa, jonka se näette TV2 kello 19.20 alkaen. Jarkko Nieminen eteni saksalaisparinsa Michael Kohlmannin kanssa Yhdysvaltain avoimen tennisturnauksen 4 pelien toiselle kierrokselle voitolla yhdysvaltalaisparista. Kaksinpeleissä kotiyleisön suosikki Andy Roddick kopastui serbialaisvastustajaa. Ensimmäinen erä oli vielä 9. sijoitetun Roddickin hallintaa ja sen hän voittikin 6-3. Serbian Janko Tipsarevic vei kuitenkin toisen ja kolmannen erän lopussa Roddick turhautui. Roddickille tuomitaan jalkavirhe syötössä. Virhe tapahtui vasemmalla jalalla, mutta tuomari puhui oikeasta ja se sai amerikkalaisen ärsyntymään. Roddick ei pystynyt kääntämään suuttumustaan edukseen ja Tipsarevic hyödynsi tilanteen